Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto. Yeah. Brand new bands for the auto. Foot to the ground, full throttle. Big energy for the night like lotto. Damn, y'all talk lots, never this quiet. Life like a Seinfeld plot. Ball full of songs, all of them bombs. Something like a minefield guy. Boom. Sain Bäckärillään. Joo. Aika kova. Perse. Ai milloin? Kun jäi eilen. Jäi jalkaväliin. Huomenta, mihin ollaan menossa? Painikisoihin. Taas. Suomi-rockia suurella tunteella, Suomi-rockia painiotteella. Vieskän voima. Ja isäntäseura Halkipunan heitto. Ikäluokka ottelu numero 84. Alfred Lundström, Carl Gustav Brotning, Edwin Tokola, Vieskan Voima, sarja 26 kiloa. Sätte upp. Brygga. Hyvä Edvi! Matolla. 2 ottelu päättyy sinätyksellä ja siellä voittaja Edwin Tokola. Vieskan Voima. Matolle 2. Seuraava ottelu numero 86. Matolla 2 ottelu päättyy sinätyksellä ja siellä voittaja Edwin Tokola. Vieskan Voima. Matolle 2. Seuraava ottelu numero 86. Lukas Jakko, Roosvik IK, Reeti Pellikka, Lakeuden paini, sarja 33 kiloa. Hyvä Venne! Hyvä! Kierrä vaan enemmän alle ja sieltä lähtee! Käsi kiinni! Hyvä Venne! Hyvä! Hyvä Venne! Kierrä samaa uudestaan, mutta älä päästä otetta irti! Hyvä Venne! Mennä toiseen suuntaan, heitä yli! Tuu pois sieltä! Ja nyt käännä! Venne kierrä mukana vai sitten jos lähtee, älä anna mitään! Hyvä! Venne tarkkana, älä anna päätä! Käsi kiinni! No niin! Oi niin! Ei lähe! Hyvä Venne! Lakkoja taakse! Lakkoja! Hyvä! Älä kremahti! Äräkkäänkö! Älä mennä lähe, jos ei oo varma! Hyvä!
Maton 2 tiukka ottelu päättyy ja siellä voittaja Reeti Pellikka Lakiainen paino. Kaiva vaan, Venne, ne Matto 2 kädet siirtyy sieltä! pojat U11-sarjoihin. Elma Anttila Lakiainen paini. Miko Viinamäki. Kierrä jalakalle! Pois! Ei! Venne ei lähe! Kierrä mukana! Älä anna! Kättiin! Ja Turkkilainen! Tarkkana, Venne! Nyt Venne! Älä anna mitään! Heitä! Matolla 3 nousee punaisen paineen käsi pystyyn ja siellä voittaja Jaakko Nurminen keli Lähe! Matolle 3. Ei lähe! Venne kierrä! Hyvä työtä, Nurmi! Marius Grabowski Oulun Pyrintö. Nyt Venne tarkkana! Venne! 6 sekuntia tarkkana! Tuomari käsittelee Mattoon Miko Viinamäen selkävoiton merkiksi. Matolle 2, ottelu numero 89, Nils Ceder Ölund, Rosvik IK, Eini Hollo, Kajaanin Juntta. Sarja 36 kiloa. Matolla 1, voittaja Venne Tokola, Vieskan Voima. Siellä oli näyttävä sisääntulo Painimanolle. Kierrä! Maton 3 ottelu on päättynyt ja siellä voittaja Hugo Uhlback, Kajaanin Jukka. Matolle 3, seuraava ottelu numero 194. Venne Tokola, Vieskan Voima, Leo Arvila, otetaan heitto, sarja 30 kiloa. Sama, jatka sama, muista! Hienosti menee! Kuvaatko tää kamera kuvaa? Voitko sä kuvata sitä sinne? Hyvä Etvi, hienosti menee! Hyvä Etvi! Hyvä Etvi! Hyvä, sinne! Pelkkä pää! Pelkkä pää! Mikä siitä tulee, jos on pelkkä pää? Puolustuspeilin kasaan ei mitään! Sieltä!
Hyvä Etvi! Maton 3. Ottelu on päättynyt ja siellä voittaja Venne Tokola Vieskan Voima. Matolle 3 seuraava ottelu numerosta 95 Mikko Tiinamäki, Hautikotaan heitto Iivo Anttila Lakeuden paini, sarja 29 kiloa. Ja näin on Maton 2 ottelu saatu päätökseen. Voittaja Edvin Tokola Vieskan Voima. Ja Matolle 2 ottelunumerosta 96. No niin, tosi saa. Hyvä! Kierrä taakse! Hyvä! Justo ei auta pois! Mahtavaa! Liikettä vaan! Tarkkana Venne! Liikuvaa! Hyvä! Liikettä on hyvä! Liikkeisiin vaan Venne! Ei huonoja! Älä anna, ei lähe Venne, ei lähe! Persän sisään, jos meidän teittää! Hyvä! Hyvä liikettä vaan! Tiukkaalta ja sitten lähtee! Vie vaan! Tiukalle! Hyvä! Maton 3 ottelu on päättynyt ja siellä voittaja Venne. Kiitoksia. Siirrytään poikapainisarjoihin. Pojat U9 vuotta, 26 kiloa. Bronssilla Alfred Lundström, Carl Gustav Brotning. Hopea Leevi Tyystälä, Kemin Into. Ja sarjavoittaja Edvin Tokola Vieskan Voima. Seuraavaan kertaan. Ja raikuvat aplodit tämän sarjan Karpaaseen. Ja siirrytään sarjaan 30 kiloa. Siellä bronssilla tänään Veikko Heikkinen, Kajanin Jutta. Toisena hopeaa Leo Arvila. Ja sarjavoittaja Venne Tokola Vieskan Voima. Noin, ja pojat nyt vähän pullistaa ja hymyilee. Raikuvat aplodit. Kiitoksia. Siirrytään seuraavaan sarjaan, sarjan 33 kiloa. Siellä 2 osallistujaa. Kiitos kun katsoitte videon. Tykkää ja tilaa kanava.